Yo! Yo! Monenlaista vaivaa, maksaa munuaista sydäntä ja haimaa. Pian ei potilasta mikään enää vaivaa. Yo! Viisaalla potilaan paras on tärkeä, eikä tässä työssä muuten on järkeä. Yhteenlasku PTI-KTA MCC Veropene. Oksanes. Serenase, Anion, Stesolit ja Diamant. Rituksimapi. Kaikenlaista näytettä saa potilaasta kaivaa. Monen vaivan alkuperä on. Hyppypissa, madonmuna, normetanefrin proteiinifrakti. Kun hoitopoika kaapista synasefiä kaivaa. Pian ei potilasta mikään enää vaivaa. Kovaa työtä 3 vuorossa. Lisää palkkaa huudetaan kuorossa. Tapa ja hutlaus, niemeläisen päivi. Kyllähän ne hommat onnistuu näinkin. 5A, 5A. 5A, 5A. 5A, 5A. Viisaalla potilaan paras on tärkeä, eikä tässä työssä muuten on järkeä. Kovaa työtä 3 vuorossa. Lisää